No niin, ja oikein hyvää päivää kaikki on suolta tänään. Nyt tällä kertaa lähdetään testailemaan kautta pelailemaan yksi tämmönen. Ajattelin tehdä tästäkin yhden videon, nimittäin lähdetään testailemaan Unreal 4 Open Multiplayer Betaa. Ja totta tosiaan tämä Open Betahan oli nytten maaliskuussa, nytten oli 4.3.-7.3. Tämä alkoi 4.3. kello 19 ja tämä loppuu 7.3. maanantaina kello 10.00 aamusella. Ja tämä on tosiaankin, lähdetään tuosta luomaan vaan yhteyttä. Tämä on tosiaan, Naughty Dog teki aikaisemmin se Closed Beta, mistä mäkin kuvasin video. Siinähän vissiin nähtiin bugeja ja tämmösiä. Ja Naughty Dogin mukaan, oottakaas hetki, tämä yhdistää servuille. Joo, eli totta tosiaan, tuossa ylhäällä lukee rasitustesti 1.1.1.022. Eli tosiaan tää on Nahtilokin mukaan niinku rasitustesti ois tämä näin. Ja näytäis näitä äänenvoimakkuuksia hieman pienentää. Tais niinku rasitustesti niiden mukaan, mutta kyllä tässä oikeesti on bugeja vielä, koska eilen pelattiin yhdellä kaveriporukalla, niin eilen lauantaina, niin eilen löydettiin yksi bugi sitten kyllä. Semmonen vahva bugi kyllä löydettiin tästä. Tai no, ei vahva bugi, mutta löydettiin kuitenkin bugia. Ja että on tää nyt enemmän kuin rasitustesti, mutta se oli hyvä, kun tää alkoi kello 19 silloin perjantaina. 4.3. niin servut ei toiminut 30 minuuttia, ne sanoo Naughty Dog vaan Twitterissä, että joo, ottakaa nyt hetki, tää ei toimi ja niin edelleen, niin sitten ne saa sen toimimaan ja ne vissiin vaan haluaa mahdollisimman paljon porukkaa tää testailla. Ja totta tosiaan tähän betaan sisältyy joukkue Team Deathmatch ja 3 karttaa, että lähdetään testailemaan, katsotaan mikä kartta meille tulee. Muistaakseni siinä Closed Betassa, olisiko siinä ollut 2 mappia tyyliin vaan, ja Team Deathmatch. Joo, taisi olla. Ja mä kyllä muistan, että oliko se Closed Beta rasitustesti vai oliko se sitten joku muu testailu, mä en muista tarkkaan. Ai niin joo, käydään ennen kuin mennään, niin mennään kauppaan ja unboxataan koristuskirstu. Kyllä. Oi oi. Case opening. Sullivan Smokies. Nice. Aika nice. Mennäs. Meidän pitää vissiin täältä laittaa. Victor Sullivan. Sullivan Smokies. No niin, nyt on 2 tyyppiä Smokies. Mulla on tuo Nathan Reikki ja tuo sitten on Smokies. Kirstu avattu. 50 tuommoista reliikkiä tarvitaan siihen. Mulla nyt on 5. Mutta reliikkejähän saa kun pelaa tätä moniin peliä, niitä välillä viholliset droppailee. Noita kolikoita mä en tiedä, mistä niitä saa. Niitähän me saatiin, kun pelattiin johdantoja ja tultiin tähän betaan, niin siitä saa noita kolikoita, kolikeita. Joo, etsitään sopivaa peliä. Sehän löytyi yllättävän nopeasti. Oho, no nyt kyllä toimii pikkusen nopeammin kuin silloin ekaa päivänä, kun tää betaa tuli. Valitse varustelusi. Eiköhän mennä ihan rynnäkkösotilailla, AK:lla ja granaatilla. Eldoradon vihoilla ja keräilijöillä. Tää on kyllä ihan hyvä. Mennään. Ketään meillä on täällä? Katrin Morin. Orkka. Otetaan Zoran Larasovic. Katta koko tiimi täällä näitä. Onneksi mä otin toi. Nätti näkyy, koko tiimi on täynnä näitä. No niin, lähdetään pelailee. Ai onks tää, tää on näköjään jo jatkunut jonkun aikaa siitä tyrmäys ensimmäisenä. Tää en tiedä onko tää jatkunut, mutta tuliks mä kesken pelin vaan. Kiitos, ensin kuolla. Oi voi voi, mutta en tiedä miten tää on muuttunut sitten siitä, no niin on nuo äänenvoimakot ihan hyvät. Siitä Closed Betaasta sitten. Mutta kertokaa sitten tekin mielipiteen, jos olitte kaikki kommentit vaan alas, että olitteko te testailemassa tätä
multiplayer open beta. Oletteko ollut tänä viikonloppuna testailla, että on tosiaan unohin sanoa, että on for the players, hashtag for the players, hashtag PlayStation 4 only, Pleikka 4 only, Pleikka 4 only beta. Aha, vai niin, ja siellä tuuletellaan. Niin, onko nyt niin hauskaa tuuletellessa? Tosiaan tavoite 35. Tää muuten on yksi mappi, mä muistan, pelattiinko mitä ollenkaan. Tää on aika nätti mappi. Nähdäänkö me jostain tän nimeä? Mä en muista. Alakulmassa niin tosiaan lukee se. Mun sen 4 monipelirasitustesti. Mutta tää on kyllä yksi niistä uusista kentistä, taitaa olla. Tää on kyllä nätti kenttä. Taas aarteita, ja näillä aarteilla tosiaan voidaan touchpadista kun painetaan, niin saadaan sinkoja ja ne muuta esineitä. Aha, 3 vastaan 1. No just. Ja kyllä mä uskon, että jos Naughty Dogilla on vaan ilmoitettu kaverille, löytyy semmonen glitch, että se meni johonkin rakennuksen sisään, ja sitten mä katsoin jonkun klipin Twitteristä, niin jokukin oli vaan niinku, joku oli vaan tässä kentässä tyyli kädet tuli juo venynyt ja toi, että kyllä mä uskon, että Naughty Dog niitäkin korjailee. Ne on varmaan Naughty Dog koittanut, siis nehän on niinku tätä koko Unsanelle TFSendiä, nehän on venyttänyt tätä vaikka kuinka paljon. Ja nyt ne venytti vielä kerran 2 viikolla lisää, koska ne haluaa varmistaa sen, että pelejä valmistaa riittävästi. Että nyt ei ole enää kyse siitä, että saatais täyslaatuinen, saatais hyvänlaatuinen tää, mikä tää on. Ne ei halua sitä niinku laatua tavallaan enää viivyttää, että aluksen ne viivytti monilla kuukaudella sen takia, että ne haluaa tästä Naughty Dogin nimisen peliä, että ne saa tästä varmasti niin kuin Naughty Dogin nimisen ja tämmösen viimeisen Unchartedin niin sanotusti. Saattaa olla jopa viime Uncharted. Aha. Meillä ei kyllä yhtään mettää peliä vielä. Siis nää yhdet vaan rektaa meitä. 13.23 on peli muutenkin. Nyt tehdään tälle, että täräytellään singolla. Nyt täräytellään. Lähetään hoitaa joku estelle singolla. Kuha ei ohi mene. Nyt oli niin hauska. Siellä on joku. Otetaan varma osuma ja mennään perään. Ja vai niin, joku spotta lyytty. Ha! Siitä sait. Missä te ootte? Siellä näkyy joku olo. Aetaan tää patsas. Mä turvaan sut. Ei kuole, yes, come on. Ha, sinne meni. Eikä nää palannu. Hei, nyt voitais kutsuu tämmönen hassun osa sotilas. Raskaaset tyyppi. Tää auttaa meitä. Aha, siellä on joku tulossa. Selvästi. Mihin se meni? Mä kostan sulle. Yes, kaato. Sut voitais revaata. Revaataan sut. Sut voitais kaataa. Aha, ei kaadettukaan. No niin, nyt menee ihan hyvin. Elvytä hyökkäys. Kaato ja potku munille. Ai että, nyt menee ihan jees. 3 tyrmäystä jäljellä. Aivan, meidän tiimillä alkaa käymään huonosti kohta. Ostaa vaikka varustepäivitys. Mä en tiedä mihin tuo auttaa. Vissiin lisää nahtita jotain. Pahoittelut tosta yskäisystä.
No niin, peli alkaa käy jännittäväksi. En tarvitse enää saada muutama tappo, niin se on siinä. Kaksi tappoa enää. Mihin se yksi vihollinen lähti? Mihin se meni? Pidätäs sieltä vähän aaretta ja vaikka sinko vielä ostetaan kerran. Viimeisen kerran. Mutta kertokaa mielipiteeni tästä betaasta ja odotatteko innolla, testasitteko te closed betaa ja mitään muuta. Se on kaatu. Se on kaatu, pojat. Ei voida enää voittaa. Se on kaatu. Heille riittää enää yksi kaato. Se on toinen kaatu siitä. Mihin se meni? Ei, älä heitä sitä sun patsasta. Se on GG. Se on GG. Heitäs naatti sinne. Ei, me hävittiin. No, tultiin me toiseksi. Mikäs siinä? Kaadut 10 ja tyrmäykset 7. Alright. Oi voi voi, sellainen peli. Mennään vaikka toinen tästä perään, oli niin lyhyt. Lyhyt peli oli nopea. Mennään toinen suoraan rasitustesti tosiaan. Eli testaavat näitä servuja, haluat testata, että näinhän aika monikin. Ne yleensä kun betoja pidetään, niin yleensä joskus ne auttaa, esim. Division Open betaat, niin siinä vissiin auttoi, mutta sitten yleensä niin kuin Nautilokki haluaa varmistaa laadun tuloksen, että pitämällä näitä betoja sitten. Viimeksi mä olin mukana näitä Uncharted 3 multiplayer betassa. Siitä sai avatarin, se oli hieno beta. Hieno beta Pleikka 3, siitä on kyllä monia vuosia, kun he piti, että sen takia tää on harvinainen myös tää beta. Ja ilmainen kaikille. Ja kyllä on kunnon hype, että mulla on ennakkotilattuna Uncharted 4 ja se special edition vielä siitä. Muistaakseni sitten sai tähän kolikoita tähän multiplayeriin, mutta en tiedä tuleeko tää multiplayeri niin paljon pelattu sitä. Odotan enemmän sitä yksin peliä. Tähän on tarkoitettu yksin peliä varten eikä mitään muuta. Niin. No, onhan tässä tää monin peliä. Koittavat varmaan saada tähän jotain, että porukka pelaa tätäkin sitten koko pelissä. Oi voi, oli tää vaikka tällä kertaa joku muu, mikä olisi kermapilas yhdellä toisella. Mennään vaikka taktikko Falilla, China leikkejä. Muistaakseni joskus mä tällä pelasin. Nathan Drake smokissa, oi nyt on nätti. Kyllä. Joku Ditmetset katoot. Joo, katoot, tän nimi on tää. Okei, me äsken kyllä pelattiin katossa, mutta... Toinen perään. Harmi, kun ei saatu toinen kenttä, että olisi ollut... olisi ihan nättiä näyttää toinen kenttä ja... Tosiaan tää gameplaykin on aika sulavaa. 1200p, nää tyypit näyttää... Tää näyttää aika nätiltä oikeestaan ja... En tiedä, olisiko mun ruudulla tää 60fps. Melkein. Melkein voisi jopa olla. Oi, eka kaato. Ensimmäinen kaato. Ai, siinä on joku AR. Kiitos. Aha, smokeja. Eiks teitä oo enempää? Mihin ne kaikki meni? Siellä on joku poika. Siellä on selvästi joku, mennään se auttaa. Ei, tuo ei ollut järkevää. Ei ollut järkevää, kun tuolta tuli joku muu. Elvyttäkää. Ouch, sattuu. Oi. Oho. Joo, pelatiin tätä. Tässä ollaan pari päivää pelattu tätä monin peliä. Tää betaa yhdellä porukalla pelattu ja striimannutkin on tätä kovasti, koska
on tän viikonloppu, mutta tänään sunnuntaina, eli viimeisenä beta-päivänä oikeastaan, niin en... Mulla ei todennäköisesti ole aikaa tää striimalla enää. Ehkä. No niin, sieltä tuli tappo. No hyvä. Tuleeko sieltä vielä yksi tappo? Ui, kolmas tappo. No niin, 3 killstreakki UAV kohta. Nyt otetaan tosta Sinko sitten. Joo, tosta saatiin reliikki. Saatiin reliikki siitä, niin... Aha, meillä ei ollutkaan kuin yksi Singopanos. No ei se mitään. Ei se mitään. Näillä mennään. No niin, sieltä tuli taas kaato, mestari kaataja. Kyllä. Mestari kaataja is back in town. Sieltä vielä yksi kaato, no niin. Sieltä tyrmäys. Haetaanko täältäkin vielä tyrmäys? Sieltä vielä tyrmäys. Ui, nyt sattuu niin paljon, että... Varsin pitää vähän taukoa. ei, se ei kuollu se. Oi hitsi. Olin jo niin melkein innoissani, että mä olisin tehnyt jälkitapon. Kutsutaan meidän tää aputyyppi. Eli onks tää, joo, tää on tämmönen raskaaseen tyyppi taas. Tämmönen apulaistyyppi. Nää on ihan hauskoja. Sitten tossa tuo ylhäällä tuo 650 on semmonen reliikkipatsas. Tavallaan se ampuu noita vihollisia sitten. Okei, tää ei ollut viisasta. Mä luulin, että jos mä olisin osunut päähän, niin ehkä sitten. Au, sattuu. Ei saa lyödään. Säti. Oi, oho. Juu, tuo ei ollut ihan viisasta. Mennä tommosen raskaan tyypin kimppuun. Nyt näytetään eeppinen heilautus. Täältä näin mennään kuin lianilla mikäkin. Nathan, niin nyt on tämmönen lianityyppi, että... Hei, nyt liiku. Noni, jes. Jes. Noni. Sieltä napataan joku voika. Ei napatakaan. Ei, se heitti ton reliin. Feilasit. Saatiin siitä vielä reliikki itsellemme, tyrmäyskunkku. Kyllä. Aha, jaa. Sammut meidät pistolle. Ja eilen tää peli lakas, kun mä pelasin silleen, että... Se lakas tähän näin, että kun joku hoiti, mut se ei ikinä palannut peliin. Mut sitten kun vaihto varusteita, niin se palas. Mä toivon, että nohtelu vielä... Loppu viimeistelee vaikka multiplayeriäkin. Tää on ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista pitää, että saisi... Ui, aha. Mielenkiintoista, että saisi tämänkin piettyä hieman aikaa elossa. Tai silleen, että tässä olisi pelattavaa niinku yksin pelinkin jälkeen. Kunhan nyt kukaan ei osta tää yksin niinku mun monipelin takia. Sitten mä itkin, koska Unsaret on tehty tätä yksin peliä varten, ja siihen ollaan panostettu. Tää nyt tämmönen sivujuttu, mutta en tiedä kuin... Uskon, että tunteja ei ole yhtä paljon tullut. Oho, putken katkos. En usko, että tunteja on tähän upotettu yhtä paljon kuin tässä yksin peliin. Yksin peliä varmaan tuli miljoonia tunteja. Tähän ehkä siitä puolet vaan. Jos mä olisin nauttunut, niin mä tekisin sille. Ellei niillä ole kahta eri tiimiä, ketkä jotkut tekee monien peliä ja jotkut yksin peli. Eihän sitä tiedä. Ai, mistä sä tulet? Hahaha. Miksi et osannut kaadettua? Siitä vielä potku. Vähän panoksia lisää, kiitos. Antaa sieltä vähän aarteita. Meillä olisi varaa noihin juttuihin taas. Ostetaan tämmönen päivitys, mä en tiedä mihin tuo auttaa. Siitä tyrmäys, kiitos. Voitais nyt taas Sinko. Tällä on kivaa teräytellä. Kaato. Mestari kaato ja
kaadetaan, viimeistellään kaatu vielä. Tyrmäyskunkku saavutus taas saatu, kiitos. Mihin nää päivitykset muuten auttaa? Ai kun niissä on, voit kantaa ylimmäisen granaatin. Niin joo. Ei, ei, nyt mä en ollut hereillä. Mutta niin. Niin totta tosiaan, tästähän näkeekin, että Eldorado vihaa. RPG. Raakalainen. Granaattipäivitys kakkonen. Alright, alright. Voitaisiin ottaa toinen granaattipäytys, koska miksei. Kolme tyrmäystä voitto. Me ollaan voitolla. Aha, ei. Voi elää tuu kimppuuni. Me ei mitään voittaa tää. Kyllä me voitetaan. Me ollaan ylivoimainen tiimi. Tarvitaan kaksi tappoa enää, niin peli on siinä. Peli on pelattu. Tää on vielä viimeinen aarre tosta. Aha, jaa, taas tää tyyppi. Suolu nyt ei oikein viisas. Mä oltais voitu voittakin tää peli tuolla yhdellä tapolla. Kannattais piiloutua, pojat. Siellä näkyy joku kartalla. Miksiköhän toi yks on sairaannopea? Mä ymmärrän miten tähän saa tommosen päivityksen. Mut tässä on kyllä on samoja juttuja kuin Closed Betassa. En tiedä onko koko peliin, siihen on varmaan tulossa enemmän pelimuotoja. En tiedä minkälaisia on sitten keksinyt siinä, koska siinä tulossa jotain hienoja, mitä voisi ehkä pelatakin joskus. Ja tää muutamat, oi kaato! No niin, ja se oli vielä mun vika. Ui, me oltiin ekana. Hypee, kaadut 11 tyrmäyksiä, 11. Come on! Come on! Hoidettiin vikaa tyyppi sieltä kotiin. No niin. Reliikkiä löydetty 2. Kiitoksia näistä peleistä. Mennään vielä tänne ja mennään vielä kauppaan kahtoon. Tämä on ostanut Rakesmukissa. Saatiin 100, kun tultiin betaasti. Tämmönen tonkin saa. Tässä muuttalo on Saari Elena. Alright, Sam Smokissa. Kaikilla on smokki melkeinpä. Lontoon Marvi, en saa sitä kuulee laseja. Rnäksi saa tämmösiä. Nää on varmaan sama mitä Closedissa. Ite ostin. Tää on tämmönen hauska selfie juttu jossain. Paparazzi. Kittaus selfie, joo. Tämä osti Engard. Mä unohdin käyttää kyllä. Ostetaan vielä joku. But first, let me take a selfie. Oho, ja pidetään hauskaa vielä selfien kanssa, jos mä pelailen tätä vielä yksin jonkun verran. Mutta kiitoksia kun katsoitte tämän videon. Muistakaa kommentoida, tykätä ja tilata nyt tapahtunut ensimmäisenä. Ja kommentoikaa tosiaan siitä, että mitä mieltä olette tästä, ootteko te ennakkotilannetta, ootteko te kunnon hypeissä. Tosiaan uusi julkaisupäivä taisi olla joku 10.5. toukokuuta, joo. Siinä on se hyvä, että huhtikuussa tulee Ratchet & Clank, siitä mä kerkeen tehdä läpipiluta ennen kuin Uncharted tulee. Mutta joo, kiitoksia kun katsoitte ja se on seuraavaan videoihin. Se on morjesta, moi.